Mika Valtari oli mielettömän tuottelias kirjailija jo parikymppisenä 1920-luvun lopulla. Hän tekaisi puolentoista vuoden sisällä novellikokoelman, näytelmän, filmikäsikirjoituksen, muistelmateoksen, romaanin ja salanimellä toisen kirjoittajan kerran seikkailuromaanin. Rauhan aikana Valtari kirjoitti luomisen ilosta sekä huvin ja rahan vuoksi. Sota asetti hänen työkykynsä armottomaan tulikokeeseen. Monen kulttuurimiehen lailla Valtari palveli valtion tiedotuslaitoksessa. Sotamies Valtari sai tehtäväkseen suoltaa propagandaa, monenlaisia hyötykirjoja, lehtijuttuja ja tutkimustakin maanpuolustuksen tarpeeseen. Talvisodan aikana hän käväisi esimerkiksi Kollaan kuuluisalla rintamalla. Juttujen nimet kertovat työstä ja mielentilastakin. Kirje suomalaiselle äidille, sisua ja sankaruutta. Avoimen kirjeen Valtari kirjoitti haavoittuneille veljelleen sotasairaalaan. Vuonna 1944 Valtari pääsi siviiliin henkisesti ja ruumiillisesti loppuun palaneena. Loman asemasta hän tarttui kunnianhimoisimpiin töihin, joita sotapalvelus oli lykännyt, mutta tavallaan kypsyttänytkin. Sinuhe egyptiläisen ja myöhemmät suuret historialliset romaaninsa hän kirjoitti täysin tinkimättömässä luovuusvirtauksen ja ylirasituksen rajatilassa. Valtari kirjoitti myös näytelmiä, elokuvakäsikirjoituksia, proosaa historiasta, sota ja muustakin, komissaario Palmudekkarin ja klassikotason pienoisromaaneja. Edes kirjaarvioiden kaltaisilta pikkujutuilta hän ei säästänyt itseään. Omat aivonsa hän rationalisoi yli äärirajojen. Valtarilla ei yleensä ollut sihteeriä, itse hän kirjoituskonetta paukutti päivästä päivään ja yöstä yöhön. Työ syövytti ja kulutti ruumistakin, Valtari poltti kolme askia vahvoja filterittömiä savukkeita vuorokaudessa. Aivot olivat unilääkkeiden turruttamat ja trimmatut vain yhtä tehtävää varten. Unettomuusputkien päätteeksi Valtari pääsi tajuttomaksi lääkärin insuliinipistoksella.